olette laskemassa ja tapahtuu se vyöry. Ensimmäinen siinä on se, että koittaa päästä karkuun siitä. Eli mahdollisesti laskemalla sivuun, jonnekin kalliosuojaan, puittesuojaan, semmoisen maaston kohtaan, missä se vyöry ei uhkaa teitä. Sitten jos joku sinne vyöryyn joutuu, niin kaikki silmä kovana tsiikaa sitten sen viimeisimmän näköhavaintopisteen, mikä on varma paikka, missä se on nähty se kaveri. Ja siitä vasta levittäytyy ja rupeaa etsimään, koska ei siellä niin yläpuolella tarvitse etsiä ja turhaa tuhlata aikaa, kun ei se siellä kuitenkaan ole. Näillähän etsitään vyöryyn joutunutta uhria. Ja vyöryt on semmoinen ikävä juttu, mitä tuolla vuorilla tapahtuu, ja täällä on kanssa siihen olemassa aika hyvät riskit. Tietyllä kelillä, niin kuin nyt viime viikolla, niin täällä oli kaikki paikat ihan peilijäässä. Ja sen päälle on nyt satanut tätä lunta, ja mikä on tullut tuulen kanssa monin paikoin. Se ei riitä, että tietää niin kuin vallitsevan olosuhteen, vaan se on hyvä tietää, minkälaisia kelejä on ollut viikko, mahdollisesti kuukausikin taaksepäin, edellispäivinä, mistä on tuulu, milloin on satanut, paljon ollut lämpötilat. Minkälaisena se lumi on tullut. Se on semmoinen aika monimuotoinen juttu, että tämä. Elikkä kaikista automaattisesti on se, että silloin kun se puetaan päälle, niin se kytketään virta siihen, eli silloin se toimii lähettimenä. Ja sitten taas kun tapahtuu tilanne ja täytyy ruveta etsimään, niin sitten se muutetaan vaan vastaanottimeksi. Se tapahtuu kaikissa niin käytännössä yhtä nappia painamalla tai liikuttamalla. Väittäisin, että semmoinen 30-50 metriä on aika hyvä rintama, missä jos ollaan porukalla liikenteessä, niin levittäydytään se vyöry suuntaisesti ylhäällä ja lähdetään kävelemään alaspäin semmoisella 30 metrin väleillä. Nyt voi hiljentää. Elikkä voitte niinku kulkea ihan reilua vauhtia siinä. Ei nyt se hävisi. Tässä näette, sanotaan ortomoksien takakannessa on semmoinen kaavio piirretty. Tässä on tehty tämmöistä sahalaita siksak-kuviota, mikä tuo avoin reuna on niin 50 metriä. Eli se on se, milloin se ottaa vielä signaalia. Viimeiset havainnot uhrista oli tässä paikassa. Vyöry on 20-30 metriä leveä ja semmoinen 50-70 metriä pitkä. Valmiin! Paikalla! Toimittiin ja annettiin ohjeistaan mukaan. Muista on kiire. Tässä on tarkoitus, että ylhäältä lähtee alaspäin. Vetää tämmöistä sahakuviota sitä vyörylinjaa pitkin läpi sillä, että saadaan se signaali kiinni. Tämmöisiä 90 ja 180 asteen käännöksiä, niin kauan, että rankkoja saatte vaan voimakkaan.